Leluojan sivu, ensimmäiset fiilikset näin. Turnaus vuoden päästä varmistuu. Mitkä fiilikset? No totta kai hyvät fiilikset. Tämä on kuitenkin niin kuin isompi tavoite meille kuin maailmanliiga oli. Maailmanliiga ei nyt voi sanoa, oli pelailu, mutta semmoista kuitenkin aika paineetonta pelailua. Tämä oli tässä kuitenkin meillä aika odotukset ja paine. Niin hyvin odotettiin. Tanska oli tänään, voiko sanoa yllättävänkin heikko, niin onko 3-0 yllätyslukemat vai lähdettekö hakemaankin ihan murskavoittoa? No totta kai se on parempi pistää poikki kolmessa ja Tanskalla ei mitään menetettävää, pystyy syöttämään kovalla riskillä, ei voittanut peliinkään ja meillä taas sitten painetta, että pitää hoitaa, että saadaan kisapaikka, niin mutta aika semmoinen tavallaan vaikea peli, mutta mun mielestä tarvittiin hyvin siellä. Toisessa erässä Tanska sai pienen niskalenkin, mutta mikä sen mursi ja mikä sen katkaisu päästä takaisin peliin? No ne sai just sillä riskisyötällä sen eron kavennettua, että ei sit otettiin ylös selvästi alas, että ei se, ollaan me selvästi parempi joukkue. Selvä homma. Onneksi olkoon ja ei muuta kuin jatkoja. Kiitoksia.